Tänään presidentin linnaan on ensimmäistä kertaa remontin jälkeen avoimien ovien päivä. Kysyimme ihmisiltä tunnelmia. Kattoo, kun oli tämmöinen tilaisuus. Ihan mukavaa aikaa, ei ollut sen kummempaa tekemistä, niin ihan sen takia. Nuorimmainen tuossa halusi, että me lähdetään tänne mukaan. Hän saa historiaa esseitä jättää kirjoittamatta, jos niin me vieraillaan joko Vantaan maatalousmuseossa tai presidentin linnassa. Ja siinä on nyt kauheasti vaihtoehtoja ollut, että kumpaan me mennään silloin. Paitsi kun näin mitään jonoon. Mummi ehdotti, että mä tulisin tänne ja se kuulosti kiinnostavalta, niin siksi. Olen joskus 15-vuotiaana käynyt, niin mielenkiintoista nähdä, että miltä se nyt näyttää. No, ootteko kauan jonottanut nyt tässä? 55 minuuttia. Noin tunnin verran. Tarkalleen ottaen tultiin 10.32 tuonne jonohännille tuonne Pohjois-Espalle. Ja mä otan kuvia koko ajan tuossa ja jaan nämä Facebookiin päivittäin ja heitän sinne loppuun muutamat jokin, että eikö Sauli ja Jenni ollutkaan kättelemässä tai eikö tämä ollutkaan leipäjono. Jotain tämmöistä, mutta onhan tämä nyt kokemus ja mitä nyt tämmöisessä sateisena päivänä muutakaan tekisi täällä jo vielä tyttönsä hyväksi.